Luonnon helmassa kasvaa hyödyllinen kasvi, joka edistää luonnollista terveyttä ja hyvää elämäntyyliä, ja jota on hyödynnetty maailmanlaajuisesti jo tuhansien vuosien ajan. Aloe vera on ominaisuuksiltaan erittäin hyödyllinen kasvi. Kasvin voimakkaista vihreistä lehdistä voidaan puristaa geeliä, jota voidaan käyttää juomissa ja ihovoiteissa. Aloe vera kasvaa runsasravinteisessa maassa ja sillä on ainutlaatuinen kyky varastoida kasvuympäristön mineraaleja ja ravinteita. Muiden vihannesten tavoin suurin osa aloe verasta on vettä. Lisäksi se sisältää runsaasti vitamiineja, mineraaleja ja kasviaineita. Yhdessä ravintoaineiden kanssa nämä aineet vaikuttavat vatsassa ja suolistossa edistäen terveyttä ja hyvinvointia. Aloe vera on tunnettu terveyttä edistävistä ominaisuuksistaan jo tuhansien vuosien ajan. Kasvista leikattiin lehti ja sillä haudottiin tai rasvattiin ihoa. Suuri osa hyötykasveihin liittyvästä tietämyksestä on aikojen kuluessa hävinnyt, mutta nyt kiinnostus terveysasioihin kasvaa ympäri maailmaa. Yhä stressaavammaksi käyvän elämäntyylin takia meidän on yksinkertaisesti huolehdittava itsestämme entistä paremmin. Monet tietävät jo aloe veran positiivisen vaikutuksen ihoon ja limakalvoille, eli kehon sisä- ja ulkopuolelle. Päivittäin nautittuna hyödyllinen geeli edistääkin vatsan hyvinvointia, sillä aloe vera pitää vatsan limakalvot kunnossa ja säilyttää hyvän bakteeritasapainon. Lisäksi aloe vera edistää ravintoaineiden imeytymistä ja ehkäisee liian happaman ympäristön muodostumista vatsaan. Forever Living Products on maailman suurin aloe veran viljelijä sekä suurin ulkoiseen ja sisäiseen terveydenhoitoon tarkoitettujen aloe vera-pohjaisten tuotteiden tuottaja. Tuotteissa käytetty aloe vera viljellään yrityksen omilla viljelyksillä Länsi-Yhdysvalloissa, Meksikossa ja Dominikaanisessa tasavallassa. Aloe veraa viljellään luonnonmukaisesti käyttämättä ympäristömyrkkyjä ja vuoroviljelyä hyödyntämällä, jolloin maaperä ei köyhdy. Käytetyt lehdet kompostoidaan, jolloin niistä tulee jälleen osa luonnon kiertokulkua. Kehitämme lisäksi tekniikoita ympäristövaikutusten vähentämiseksi sekä veden kierrättämiseksi ja säästämiseksi tehtaillamme. Aloe vera-kasvien sato korjataan käsin ja vain kunkin kasvin parhaat lehdet valitaan. Lehdet kuljetetaan suoraan pellolta tiloihimme, joissa ne huuhdellaan puhtaaksi ja ennen kuin ne fileoidaan ja paksu geeli puristetaan ulos. Keräämme aloe veran kasvin sisältä, jossa se on parhaassa suojassa ulkoisilta vaikutuksilta. Näin saamme geelin talteen sen puhtaimmassa muodossa. Kokonaisesta lehdestä saatavasta aloe verasta poiketen meidän geeliä ei tarvitse suodattaa. Tämän ansiosta aloe veran luonnollinen tasapaino säilyy. Geelissä on korkein mahdollinen pitoisuus polysakkariideja eli hiilihydraatteja, jotka muun muassa vilkastuttavat solujen muodostumista elimistössä. Tuoreen aloe vera-kasvin lehdistä saatu geeli säilyttää hyvinvointia edistävät ominaisuutensa 3–4 tunnin ajan. Tämän jälkeen monet vaikuttavat ainesosat hapettuvat, aivan kuten pilkottu omena muuttuu ruskeaksi joutuessaan kosketuksiin hapen kanssa. Forever Living Products käyttää kuitenkin ainutlaatuista patentoitua menetelmää aktiivisten ainesosien sitomiseksi, jolloin geeli säilyttää saman tehon kuin elävä kasvi. Geeli kylmäpuristetaan kasvista ja tuotteeseen lisätään vielä hieman luonnon omaa stabilisointiainetta. Tuore, laadukas aloe vera on hidasjuoksuista, vaaleankeltaista ja täynnä hedelmälihaa, ja sillä on tietty ominaistuoksu. Meidän geelimme on miltei tismalleen samanlaista kuin lehdestä vastapuristettu geeli. Tämän voit havaita itse halkaisemalla lehden ja vertaamalla geelejä. Kaikki Foreverin tuotteet pohjautuvat erittäin korkeapitoiseen vastaleikattuun aloe veraan. Lisäämme geeliin mahdollisimman vähän stabilisointiaineita. Tämän jälkeen täydennämme geeliä valmistettavasta tuotteesta riippuen aineksilla, jotka viimeistelevät lopputuloksen. Jos kuluttajana haluat tietää, kuinka paljon kukin tuote sisältää aloe veraa suhteessa muihin ainesosiin, tutustu pakkausmerkintään.
Pakkausmerkinnän aineluettelossa paa-ainesosa mainitaan aina ensimmäisenä. Muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta aloe vera mainitaan ensimmäisenä kaikissa Forever Living Productsin tuotteiden pakkausmerkinnöissä. Tämä tarkoittaa, että tuotteidemme hyvä, vihreä perusta on yksinkertaisesti aloe vera. On totta, että ihminen on sitä, mitä syö. Tämä liittyy erityisesti elimistön hyvän happoemästasapainon luomiseen. Liha, kananmuna, maito, vaalea leipä ja sokeri muodostavat happoa. Osa liiasta haposta poistuu keuhkojen, munuaisten, ihon ja suoliston kautta. Jos keho on liian hapan, tätä kompensoidaan ottamalla kalsiumia luustosta ja magneesiumia lihaksista. Siksi tasapainoisen ravinnon nauttiminen on tärkeää. Mineraalipitoiset vihannekset, kuten parsa ja sipuli, ja hedelmät, kuten melooni ja jopa sitruuna, muodostavat runsaasti emäksiä. Aloe vera on vihannes ja parsan sukulainen ja se sisältää runsaasti kehon happoemästasapainoa edistäviä aineita. Lisäksi aloe vera tasapainottaa suoliston bakteerikantaa ja pitää ruoansulatuksen käynnissä. Kun juot aloe veraa, elimistö saa lisää terveyden kannalta tärkeitä vitamiineja ja antioksidantteja. Tasapainoa tarvitaan myös elimistön ulkopuolella. Jotta iho kestäisi ulkoisia vaikutuksia, sen tulee olla hieman hapan. Aloe vera geligelin pH-arvo on lähellä ihon omaa pH-arvoa, mikä auttaa ylläpitämään luonnollista bakteerikantaa. Geeli myös ravitsee ihoa ja tuntuu ihanan viilentävältä. Vi lever idag på många sätt ett väldigt onaturligt sätt. Vi stressar, vi äter osunt, vi har mycket tillsatser i maten och på många sätt helt enkelt ganska mycket press på kroppen. Vi behöver komma tillbaka till naturen och hitta ett sätt att leva där vi faktiskt tar hjälp av naturen och hjälper kroppen må så bra som möjligt. En sak som vi har använt i tusentals år och som vi vet vi mår väldigt bra av, det är att dricka aloe vera. Aloe veran kan hjälpa dig på flera sätt. Framförallt genom att förbättra näringsupptaget och övriga antioxidantupptaget. Vi balanserar pH-balansen i mage-tarm och vi reglerar bakteriefloran i tarmen. De här tre sakerna gör ju att din mage och tarm kommer i balans. Och mage och tarm på många sätt är ju centrum på vår hälsa där huvuddelen av vårt immunförsvar sitter. Och får vi den till att fungera bättre så mår du helt enkelt bättre. För det är som de säger att du blir vad du äter, men det är ju faktiskt också så att det är lika viktigt att du tar upp det du äter. Jeg har drukket Forevers kvalitets aloe vera i 9 år nu, og jeg er snart 52. For hvert år, der går, bliver det mere og mere tydeligt, at gevinsten bliver større og større. Kvalitets aloe veraen holder mig ganske enkelt i bedre form, både indvendig og udvendig. Meillä aloe vera kuuluu ihan jokaiseen päivään ja jokaiseen aamuun, että mä en varmaan osaisi aloittaa aamua ilman aloe vera hörppyä. Mä oon niin tottunut siihen jo monta vuotta. Ja mun mielestä ehdottomasti parasta siinä on se monipuolisuus ja helppous. Et yksi tuote, josta saa niin monta hyvää asiaa. Ja sittenhän se on myöskin meidän paras ihonhoitotuote. Eli se vaikuttaa vatsan kautta ihan joka puolelle ja myös ihon hyvinvointiin. Ja totta kai me myös halutaan näyttää kauniilta. Miljøet er viktig, og jeg kjenner jo eldre jeg blir, så blir miljøet også viktigere for meg. Og også med tanke på barna mine. Miljø, emballasje, hva vi får i oss, hva vi slipper ut, så er det viktig i hverdagen. Jeg merker også at omgivelsene rundt meg er mer og mer opptatt av det de også. Du har bara en kropp och det är det vackraste du någonsin kommer att äga. Man måste investera i sin kropp. Det ansvaret måste vi alla ta. Om din kropp får rätt förutsättningar, då kommer den i balans och då mår den bra. Mitt val är därför att dricka aloe vera. Gör det du också och märk skillnaden. Forever Living Products hallitsee koko tuotantoketjua kasvien viljelystä valmiiseen tuotteeseen, mikä on tärkeää erityisesti laadun valmistuksen kannalta. Olemme ensimmäinen International Aloe Science Councilin sertifioima yritys. Tuotteillemme on myönnetty Certificate Seal of Approval -laatumerkintä. Nykyään meillä on eniten alan sertifiointeja maailmassa. International Aloe Science Council on kansainvälinen ja riippumaton aloe vera-teollisuutta säätelevä elin ja takuu parhaasta mahdollisesta laadusta.
Täällä testataan erilaisten aloe vera-tuotteiden laatu, teho, puhtaus ja valmistustapa. Foreverin aloe vera ylittää kaikki vaatimukset. Forever Living Products on tuottanut laadukkaita aloe vera-pohjaisia tuotteita jo vuodesta 1978. Tuotevalikoimaan kuuluu niin sisäiseen kuin ulkoiseenkin terveydenhoitoon tarkoitettuja tuotteita. Aloe veran ainutlaatuinen koostumus auttaa edistämään kehon hyvinvointia. Kun juot aloe veraa päivittäin, vatsa ja suolisto pysyvät kunnossa, mikä taas parantaa elimistön toimintaa kokonaisvaltaisesti. Juoma on saatavana luonnollisen makuisena sekä auringon kypsyttämien hedelmien ja marjojen makuisena. Persikka tai karpalo ja omena. Mikä on suosikkisi? Kaikilla tuotteillamme on asiakastyytyväisyystakuu. Jos et jostain syystä ole tyytyväinen tulokseen, saat rahasi takaisin myös tyhjästä pakkauksesta. Forever Living Products on viljellyt aloe veraa ja valmistanut laadukkaita aloe vera-pohjaisia tuotteita yli 30 vuotta. Miljoonat ihmiset miltei 140 maassa ovat käyttäneet tuotteitamme ja jatkavat niiden käyttämistä päivittäin osana terveellistä ja hyvää elämäntapaa. Terveellinen elämäntapa ei vaikuta ainoastaan siihen, miten voimme tänään, vaan myös terveyteemme tulevaisuudessa. Ruokavalio vaikuttaa ihmiseen kokonaisvaltaisesti.